Taas yksi rooli jää unholaan. En sitä tosin enää kaipaakaan. Kato, mitä äijä? Onko sun osastasi jo kondiksessa? Joo, vähän kun potki jätkii perselle, niin kyllähän se myynti lähti sitä vähän vetämäänkin. Mites, vieläksä sen Millan kanssa tyylaat? Joo, siellähän se himassa kehräilee. Joo, se on aika tiukka pakkaus. Mites, lähdetkö pelaa kierroksen? Ja voitais katsoa samalla mun uusi avobemari. Joo, ota vähän matkailusta mukaan tästä, niin... Moi kulta. Tuli vähän äijien kanssa iltaa vietettyä. Joo, mun kaveri tulee kohta käymään, niin pidetään hauska loppuilta. Mitenkäs sinun päiväsi sujui? Kävitkö soppailemassa? Joo, kato mä löysin uuden laukun itselleni. Ai niin, ja mä varasin meille myös matkan Roomaa. Vähän tämmönen extempore-tapaus. Tämäkö kiva yllätys. Taidat nauttia tästä kotivaimon olemisesta. No, kun mies tekee työttin naiselle, jää vara nauttia työn tuloksista. Hommat näyttävät sujuvan, vai kuinka? Kyllähän ne ihan hyvin. Anteeksi, mitä? Meillä on tarve vähentää henkilöstöä. Sinä olet vielä nuoremmassa päästä. Kyllä niitä töitä tekevälle löytyy. Kulissit pidettiin Millan kanssa niin pitkään kuin pystyttiin. Sitten Milla löyti rikkaan elättäjän. Joku vanhempi herrasmies. Saatko kotona? Tiikaa, mitä mä saan naapuriäijältä. Mitä sä sille teit? Panitko niin kuin yleensä? No joo, kun se oli puutteessa. Me saadaan maksettua ensi kuun ulosottavalla näille.
Siivousfirma Puhtaanaks vähentää rajusti työntekijöitä. Vähennystarpeen on arvioitu olevan noin 300 miestyövuotta. Vähennysten odotetaan kohdin... Vittu! Olen vain työmies. Naamari vaihtuu aariin. Ja ratas jatkaa pyörimistä. Hitaasti, nitkuttaen kohti seuraavaa etappia. Elämän lottokone, väärät numerot aina arpoa. Lapustani löytyy vain yksi lisänumero, joka takaa tulevaisuuden hataran.